Täällä on hyvä porina käynnissä. Me voitais kertoa muutamia odotuksia, mitä teillä nousi esille. Ja me ollaan soittu, että Pauliina Pekonen täältä meiltä, niin jeesaa tässä kierrätyksessä. Mutta et pöydittää, mä en tiedä, kuka haluaisi kertoa jotakin odotusta, mitä meidän pitäisi saada tälle aamulle. Okei, Antti. Joo. Tässä Antti Laakso Aalto-yliopistosta heti delegoitiin kommentoimaan. Kommentoin tätä asiantuntijapalveluja hankintaa sillä tavalla, että sehän on niin kuin kaikki tietää jo lähtökohtaisesti hankala asia. Ja jos sitä ruvetaan tekemään tässä nykyisessä avoimen menettelyn ja nykyisen hankintalain viitekehyksessä, niin joskus voi olla oikeasti tosi vaikeaa löytää juuri se sopiva asiantuntija meidän tarpeeseen. Se ei ole niin kuin välttämättä niin kuin toimittajan kannalta niin kuin mukavaa työtä eikä meidänkään kannalta työtä. Tehdään hirveitä vertailuita ja lopputulos joskus saattaa, että meillä on väärä henkilö väärässä paikassa, jolloin jos meillä olisi dynaamista hankintamenettelyä ja muita keinoja löytää nopeasti ja ketterästi oikea tekijä oikeaan paikkaan, niin kaikki hyötyisi siitä. Eli odotus on se, että löydettäisiin joku tämmöinen uusi tapa vai? Kyllä. Kiitos, tämä on hyvä odotus. Joo, kertokaa vaan mikä. Johanna Hautamäki Soneralta, ja keskustelimme tässä meidän pöydässä aika värikkäästi siitä, että miten haasteellista se on myöskin niin kuin löytää sitten, niin kuin edellä tuli mainittu, niin se juuri oikea palvelu, tai miten kuvata hankinnassa sitä palvelua, mitä ollaan hankkimassa, jotta se vastaa sen hankintayksikön tai hankkivan osaston tarpeita. Ja myöskin sitten palvelun tuottajapuolella niin monestihan puitejärjestelyt määrittelevät sen, mitä voidaan ylipäätään hankkia. Eli ehkä tämä konkretia ja sen määrittely oli yksi näkökulma. Eli odotuksena, eli miten kuvata tai määritellä sitä asiantuntijapalvelua. Okay. Joo. Tässä on Vesa Leino UM:stä, ja meillä asiantuntijapalvelut on se iso haaste, ja siinä on potentiaalia vaikka mihin, mutta meillä on tämmöisiä iloisia tilhakäyttäjiä täällä, jotka todetaan, että järjestelmää on, ja kyllähän näitä menettelyjä ja kaikkia on nytkin, mutta jotain siellä niin kuin se käyttäjäportaan niin insentiivi ja se, että se niin kuin äänestää jaloillaan, että jipii, mä haluan käyttää tätä ja tehdä näillä prosesseilla tai mitä tähän nyt onkaan, niin että siihen voisi vähän insentiiviä, innostusta, jotain ratkaisua. Joo, hyvä. Eli tavallaan miten ne loppukäyttäjät saadaan sitten käyttämään sitä jotakin ratkaisua mitä kautta. Joo, hyvä. Joo, Seppo Heikkilä, huomenta. Joo, tässä pöydässä keskustelin, tietenkin esittelimme toisemme, mutta sitten siitä hankinnan vaikeudesta, juridiset asiat tuo vähän haasteita siihen. Ja yksi asia, mikä tuli esille, oli se, että sitten kun sopimukset on tehty ja toimitusta tehdään, niin mitä sitten, kun ei kaikki menekään niin kuin on sovittu? Eli tämmöisen niin kuin muutoshallinta. Tällaisen asian yhteydessä. Eli onko se tavallaan sen niin kuin toimituksen tai sen sopimuksen aikainen toiminta? Kyllä. Joo. Hyvä. Niin, että tavallaan se alkaa vasta siitä, kun on päästy tekemään töitä tai muuta. Joo. Hyvää huomenta. Mä oon Kai Haatainen EBSCO Information Servicesista. Ja se, miksi mä olen täällä, niin mä olen kiinnostunut tästä prosessista, että voisi vaikuttaa jollain tavalla, että löydettäisiin jonkunnäköinen hankintatapa, millä ne palvelun tarjoajat ja
ostajat löytää oikeasti toisensa. Mm. Voisi sanoa, että nykyiset puitesopimukset on hyvin, hyvin ammattitaidottomia, niin etsitään vain jotain pikkuasiaa, mutta huomioidaan, että mutta unohdetaan, että siinä on paljon enemmänkin takana, mihin se vaikuttaa, jolloin aina loppukulussa niin asiakas on se, joka maksaa siitä virheestä, koska syyllistään ei koskaan löydy huonosti tehtyyn kilpailutukseen. Mm-hmm. Tämä on tosi hyvä odotus, eli nämä ovat aika konkreettisia itse asiassa meille, että mitä pitäisi saada aikaiseksi. Mitäs muunlaisia odotuksia? Meillä varmaan puhe oli siitä, että nämä kategoriat muuttuu ja silloin kun puitesopimukset on pitkään voimassa, niin kun odotukset muuttuu, niin niihin reagoiminen, niin ne vanhat puitesopimukset voi olla tosi hankalia. Ja toive siitä, että voisiko tällaiset dynaamiset järjestelyt sit auttaa toimialan niin kuin IT-alalla. Se on niin kuin enemmän ehkä IT-pöytä, jossa tarvitaan enemmän asioita, joita viime puitesopimukseen ei muistettu kilpailuttaa. Joo. Eli dynaamiset järjestelmät tämmöisenä niin kuin puitesopimusten korvaajina. Joo. Kati Myllyniemi Opus Capitalta, ja tässä meidän pöydässä keskusteltiin myös siitä laajasta spektristä oikeastaan niin kuin edellisiin lisäten, että voi olla myös tämä asiantuntijapalvelu, että sitä voidaan tehdä hyvin kapealla sektorilla, jolloin niin kuin kotimainen puitejärjestely ei välttämättä tarjoa siihen yhtään säteilyturvakeskuksen tarvitsemaa asiantuntijaa, jota Suomessa tuskin tarvitsee kukaan muu. Kun taas sitten voi olla joku toinen yksikkö, jossa samantyyppistä palvelua tarvitaan varmastikin jossain muussa organisaatiossa, mutta miten tavallaan löytää nämä asiantuntijat ja tavallaan myös hieman kompaten tuota äskeistä, että kun tilanteet muuttuu, niin se palveluasiantuntijuus, jota tänä päivänä tarvitaan, niin saattaa olla 2 vuoden päästä aika lailla toisenlaista, jolloin just tämä tämmöinen, ei vain niin kuin firmojen, mutta myöskin osaamisen niin kuin skaalautuminen siihen kyseisen päivän tarpeeseen, niin se oli ehkä tässä meillä semmoinen yhteinen asia. Miten tämän saisi kiteytettyä odotuksen? Eli tavallaan tässä tämän markkinan, että markkina on niin kuin eri ja sitten sieltäkin tarpeet. No siis ehkä semmoinen olisi niin kuin vähän ennustettavaa tai läpinäkyvyyttä siinä, että miten me tiedetään, mihin pitää vastata. Joo. Ja sitten mä ehkä korostaisin vielä tämmöisiä tiedä, että näitä niin kuin täällä julkisuudessa on, niin hyvien käytäntöjen jakaminen keskenään ja toisille, niin se on varmaan myös semmoinen asia, mitä kannattaisi yhä enemmän tehdä. Joo. Joo, huomenta kaikille. Joo. Juho Luoma Väestörekisterikeskuksesta, ja lähdettiin niin kuin ketteryyttä, ja sinänsä asiantuntijapalveluiden hankintahan on haastavaa, että eihän kukaan rekrytointiakaan tee niin, että ei näe sitä henkilöä, että pelkällä paperilla ruksitaan ja sen jälkeen sitten valitaan paras, eli tavallaan uusia ideoita ketteryyttä. Mm. Hyvä. Tässä on tullut hyvin se, että meillä on niin kuin saman suuntaisia samasta asiasta, mutta kuitenkin vähän eri suunnasta. Ja nyt tämä aamupäivä jatkuu sillä tavalla, että me kuullaan. No, täällä on Leenalla vielä joku kysymys tai kommentti tai odotus. Ja voidaan me ottaa itse asiassa katsoa, että onko Twitterissä tullut vielä sieltä. Leena Petäjä, Raha-automaattiyhdistys. Täällä on paljon yritysten edustajia tänään paikalla, mikä minusta on hieno asia, niin millä me saataisiin pois ne semmoiset kikkailijat sieltä ja keplottelijat sieltä tarjoajien joukosta? No niin, nyt kikkailijat voisit. Eiku oikeasti, joo, niin, jos sä tarjouspyyntöön jätät pienenkin reijän, että siitä voi niin kun sille ovelasti joku mennä läpi, pyydetään hinnoittelua kokeneelle asiantuntijalle, pyydetään vähemmän kokeneelle, niin yhtäkkiä se kokeneen asiantuntija hinta on ihan minimaalinen, ja sitten se on ihan tähtitieteellinen, ja sitten kun sä teet sen hintakaavalla se vertailu, niin se kikkailija sitten rupeekin voittamaan sieltä. Siis, tämä on niinku raadollista. Moni yritys taistelee kanssa olemassaolostaan ja kaikki keinot sitten koitetaan käyttää. Ja se on hirveän inhottavaa. Pitäisi jotenkin nätisti osata heittää sieltä pois, mutta että keksi nyt sitten perustelut, millä toimittajan soveltuvuus todetaan soveltumattomaksi. Kikkailua ei voi käyttää perusteena. Kiitos. Eli toimitaan sen mukaan, mikä on niin kuin
mahdollista myös. Eli, niin, joo. Mitäs näkyy, mä en tiedä, onko Katilla tai Petterillä siellä Twitteri aukeet, onko sinne tullut, mulle nyt tässä on... Vismalta Niko Kytö, huomenta. Mulla ei ole Twitteri, niin mä kysyn tälleen ihan kysy avoimesti. Eli mua kiinnostaa, tai Vismaa kiinnostaa tietää, että miten valtion hankintayksiköt haluaisi keskenään kommunikoida ja vaihtaa tietoa eri toimittajista ja sopimuksista, eli käytännössä kokemuksia ja miten tätä yhteistyötä pystyttäisiin parhaalla mahdollisella tavalla kehittämään, jotta sitten osattaisiin valita ne jyvät sieltä akanoiden keskeltä. Kiitos. No, no nyt me ei mennä enää tähän niin kuin yksilöodotuksiin tai kysymyksiin, mutta tämä on hyvä odotus, eli yhteistyön lisääminen ja kokemusten vaihdon lisääminen. Mutta mä en tiedä, oliko, jos ei siellä ollut vai oliko Pauliinalla siellä? Mä en tiedä, oliko tämä suoraan tähän kysymys tai kommentti, mutta täällä todetaan, että kuka vastaa ja johtaa hankintatoimeen liittyvien asenteiden muuttamisesta? No varmaan me ollaan tekemässä siinä, että kukin vastaa itse, mutta kyllähän jos miettii tätä meidän ohjelmaa, mikä meillä on käsin, kyllä siinä on tosi paljon tämmöistä asenne- ja kulttuurimuokkaustyötä myös, ihan elimellinen osa sitä. Mutta mennään ohjelmassa eteenpäin. Tässä on odotuksia. Mä toivon, että nyt jokainen täällä paikan päällä ja sitten siellä striimin päässä niin nyt miettii, että me tullaan kuulemaan hyviä erilaisia ideoita siitä, että miten tätä asiantuntijapalveluiden hankintaa voidaan kehittää. Ja mä toivon, että jokainen teistä vähintään niin kuin tässä esitysten aikana keksii semmoinen 5-10 omaa ideaa, koska kyllä meidän niin pitäisi saada parhaat ideat täältä, ja nyt te kuulitte näitä odotuksia, mitä on, niin mieluummin semmoisia ideoita, mitkä vastaa näihin odotuksiin. Mutta mennään ohjelmassa eteenpäin, ja meillä on seuraavaksi Juha Pylkkä tuolta Gartnerilta, ja kuullaan hänen esityksensä.